Kaisa Mäkäräinen, ampumahiihtäjien ampumavalmennuksessa on tapahtunut muutoksia sitten viime kauden. Mitä se sinulle henkilökohtaisesti on merkinnyt? No käytännön tekemiseen se ei ole hirveästi vaikuttanut, että viimekin kaudella niin kyllä niin kuin suurin vastuu varmasti siitä tekemisestä on aina urheilijoilla itsellään mun mielestä. Että itse vaan tietää, että millä se tekeminen tuntuu ja miten se menee eteenpäin. Että nyt mennään näillä ja toivotaan, että hyvä tulee. Miltä se on tuntunut, jos sanoit, että tärkeää, että miltä itse tuntuu, niin miltä on tuntunut tällä hetkellä tuo ammunta? No ihan kiitos hyvältä, että on mielestäni päässyt vähän sellaiseen samanlaiseen vireeseen kuin muutama vuosi sitten olin, että on paljon varmempi olo siinä penkalla, että kyllähän niitä sakkoja sinne tänne aina sattuu tulemaan, mutta se kuuluu asiaan, että se nollan ampuminen ei ole ehkä ihan niin helppoa, millä se näyttää. Miten ampumanopeus, onko siinä tapahtunut muutosta? Ei varmaan hirveitä muutoksia, että silloin kun on rento mieli ja uskaltaa rohkeasti antaa mennä, niin tulee ihan hyviäkin aikoja, mutta sitten tahtoo välillä käydä niin, että vähän haasteellisimmissa olosuhteissa niistä jää turhaa siihen jäkittää ja yrittää odottaa sen tuulen puuskan pois, kun pitäisi vaan olla rohkeampi ja antaa mennä. Kauden päätapahtuma on tänä vuonna ilman muuta Sotsin olympialaiset. Mitä ampumahiihtäjillä on siellä edessä, minkälaiset maastot ja olosuhteet? No olosuhteista ei oikeastaan vielä tiedä, että Sotsissa viimekin vuonna niin ihan parissa viikossa sinne tuli yhtäkkiä monta metriä lunta. Ja heti kun meidän maailmankappi loppui, niin tuli rankkasateet ja kaikki lumet meni samantein pois. Että se varmasti on arvoituksellinen paikka niiden sääolosuhteiden puolesta, mutta maastot on ja pysyy erittäin rankkoina ja ilma-ala ohuena, että ei varmasti mitkään helpot kisat ole tulossa. Kansainvälinen kilpailukausi alkaa kuukauden kuluttua. Mitä Östersundista odottaa? No sellaista mukavaa starttia, että olisi ihan niin kuin rento mieli, että mitään täydellistä sieltä ei tarvitse vielä tulla. Mutta se, että henkisesti olisi totta kai tärkeää, että saisi sellaisen varmuuden siihen omaan tekemiseen, että harjoituskausi on tuottanut tulosta ja pääsee sitten rennosti taas siihen kisarulianssiin kiinni. Olet mukana kansainvälisessä projektissa, jossa halutaan korostaa vanhempien osuutta huippu-urheilijoiden uran alkuvaiheessa. Miten sä itse koet tämän projektin? No, tosi mukava olla tällaisessa tosi nimekkäässä urheilijatiimissä, että siihen on varmasti huolella niin kuin yritetty valita niitä urheilijoita. Ja se, että vähän erilainen yhteistyökumppani kuin mitä on tähän asti ollut, ja musta tosi hienoa, että vanhempien roolia nostetaan esille. Tämä ei kuitenkaan ole mikään ihan tavallinen niin kuin sponsorointijuttu. Et siinä on tosi vahvasti mukana vanhemmat. Ja huomasi tosiaan silloin Tukholmassa muutama viikko sitten, kun siellä oli kaikki nämä Pohjoismaitte, eli Tarjein ja Charlotten ja minun vanhemmat koolla, niin kyllä siitä äitillä riitti juttua. Ja sitten kävi vielä tosi hyvä tuuri, että toi Sarlot Kallan äiti asuu siellä Pajalan lähellä ja puhuu meidän kieltä sujuvasti, niin ne on ainakin tuntuneet tekstailevan aika tiiviisen tahtiin.